Moikka! Ja ihanaa, että oot löytänyt Lempeyden voimalan kanavalle. Lähdetään tällä kertaa tekemään mettameditaatiota, eli rakkaudellisen ystävällisyyden meditaatiota. Ja jos sä lähdet harjoittamaan tätä pidemmän aikaa, niin ajan saatossa se alkaa lisäämään ihan tutkitusti myötätuntoa sua ittees kohtaan ja samoin muita kohtaan. Se voi myös vähentää vihaa ja katkeruutta ja sitä kautta myös edistää sun fyysistä terveyttä. Tätä harjoitusta ei kannata lähteä käyttämään voimakkaaseen, käsittelemättömään traumaan tai vaikka kaltoinkohtelijaan, vaan on parempi suunnata sitä arkisempiin tilanteisiin ja sellaisiin ihmisiin, joiden kanssa sä oot oikeasti turvassa. Jos haluat voimistaa tätä harjoitusta, niin voit myös tehdä samalla perhostaputusta. Jos se ei ole sulle vielä tuttu, niin mun kanavalta löydät ohjeet myös siihen. Mutta lähdetään sitten liikkeelle. Ota ihan ensimmäisenä mukava asento. Voit istua tai maata. Pääasia, että sulla on hyvä olla. Jos pystyt, niin voit vielä pyöräyttää hartiat muutaman kerran ympäri ja antaa niiden sitten laskeutua rennosti omalle paikalleen. Voit myös tarkistaa sun kasvojen lihakset, leuan, onko ne kuinka kireänä ja ehkä rentouttaa ne, jos ne tuntuu tosi jännittyneelle. Ota sitten muutama hengitys syvään. Hengitä eka nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja jos tuntuu hyvälle, niin voit vähän koittaa pidentää sitä uloshengitystä. Voit myös huomata, kuinka jokaisella uloshengityksellä sun keho rentoutuu aina vähän lisää. Kun oot hengittänyt syvään muutaman kerran, pidentänyt sitä uloshengitystä, niin sit voit palauttaa hengityksen ihan siihen sen omaan luonnolliseen tahtiin. Antaa sen olla ihan sellainen kuin se luonnostaan on, muuttamatta sitä mitenkään. Valitse sitten sun mielessä joku sulle rakas ja tärkeä ihminen. Joku, jota kohtaan koet lämpöisiä, lempeitä tunteita ja joka ehkä herättää niitä samoja tunteita sussa. Kun olet valinnut tämän henkilön, niin toista sen jälkeen sun mielessä nämä lauseet samalla, kun ajattelet häntä. Olkoon niin, että hän on onnellinen. Olkoon niin, että hän on turvassa. Olkoon niin, että hän saa tehdä virheitä ja oppia niistä. Olkoon niin, että hän saa nauttia elämästä. Ja kun olet toistanut nämä, niin voit taas hetkeksi keskittyä sun hengitykseen. Tunne, mille se tuntuu sun kehossa. Tunnetko se sun sieraimissa, rinnassa, vatsassa? Sun ei tarvitse muuttaa sitä mitenkään. Huomaat vaan, miten se virtaa. Sen jälkeen mieti sua ittees
Ja toista nämä lauseet samalla kun ajattelet itseäsi. Olkoon niin, että olen onnellinen. Olkoon niin, että olen turvassa. Olkoon niin, että saan tehdä virheitä ja oppia niistä. Olkoon niin, että saan nauttia elämästä. Ja taas kun olet toistanut nämä lauseet, niin voit pysähtyä sun hengityksen ääreen. Jos haluat, niin voit vähän syventää sitä hengitystä. Ja vaikka pidentää sitä uloshengitystä. Ja kun olet tehnyt sitä hetken, niin palauta hengitys normaaliksi, jos sitä syvensit. Ja sen jälkeen valitse mielessäsi joku ihminen, joka ärsyttää sua. Joku, joka herättää voimakkaita, ikävältä tuntuvia tunteita. Ja toista sitten taas nämä lauseet sun mielessä samalla, kun ajattelet häntä. Olkoon niin, että hän on onnellinen. Olkoon niin, että hän on turvassa. Olkoon niin, että hän saa tehdä virheitä ja oppia niistä. Olkoon niin, että hän saa nauttia elämästä. Sitten voit taas pysähtyä seuraamaan sun hengitystä. Joko vaan kuunnella sitä tai ottaa muutaman hengityksen vähän syvempään ja pidentää sitä uloshengitystä, jos se tuntuu hyvälle. Ja taas voit palauttaa hengityksen ihan siihen sen luonnolliseen rytmiin. Ja sen jälkeen miettiä jotakin ihmisryhmää, vaikka sun perhettä, sun yhteisöä tai vaikka ihan koko maailmaa. Ja toistaa nämä lauseet sun mielessä samalla ajatellen näitä kaikkia ihmisiä. Olkoon niin, että olemme onnellisia. Olkoon niin, että olemme turvassa. Olkoon niin, että saamme tehdä virheitä ja oppia niistä. Olkoon niin, että saamme nauttia elämästä. Ja ota vielä muutama hengitys syvään sisään ja tunne, kuinka hengität sisään pehmeyttä ja lempeyttä. Ja sitten sillä uloshengityksellä puhallat ulos sun kehosta kaikkia kireyksiä, ehkä jotain mahdollista stressiä. Ja kun oot valmis palaamaan tähän hetkeen, niin voit vielä heilutella vähän varpaita ja sormia ja vaikka pyöräyttää taas ne hartiat. Ja sitten avata silmät, kun tuntuu hyvälle. Kiitos, että olit mukana ja lempeää päivän jatkoa just sulle. Moikka!